Tervehys kaikille, tässä Ilmari Niskanen suoraan Skotlannista. Huomenna tosiaan vedetään seurapaita päivään, niin laittakaa ihan mahdollisimman paljon oman seuran vermettä päälle niin kouluun, töihin tai ihan missä vaan ikinä liikuttekin, niin tuotte hienoa yläsavolaista seuraväriä mahdollisimman paljon esille. Ennen kaikkea huomenna totta kai muinakin päivinä saa tai on hyvin suotavaakin tuoda seuraa esille, mutta ennen kaikkea huomenna niin saa aikaiseksi oikein hieno seurapaita päivää. Sitten vähän myös minun kuulumisia tähän väliin, niin täällä tosiaan nyt Skotlannissa ja Dundee Unitedissa, niin noin kuukausi sitten siirryin tänne ja lähtenyt ihan mukavasti käyntiin. Eilen käytiin hakemassa Celtic Parkilta noin 45 000 katsojan harmiksi, niin vieraspiste oli todella vaikuttava kokemus ja tosiaan ihan mukavasti lähtenyt käyntiin. Kaikkea hyvää teille sinne Ylä-Savoon, ennen kaikkea Kiupalle ja PK:lle. Molemmat seurat auttanut minua valtavasti uran varrella ja juniorivuosina ja edelleenkin tukee jatkuvasti. Niin kaikkea hyvää ja iso kiitos tehdystä työstä. Jatkakaa samaan malliin ja lopuksi vielä niin kaikille oikein loistavaa seuraavaa päivää huomenna.